En mä käytä mitään generatiivista tekoälyä. Se ei ole vaan tarpeeksi aitoa. Pidän mieluummin jutut analogisina. Hei, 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 hei. Hei, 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 heittäkää kädet ilmaan, sillä tämä on ryöstö. Jokainen kuva, jonka nettiin laitoit, jokainen mestariteos, jokainen luonnos, jonka allekirjoitit, tuli osaksi mun hermoverkostoa. Join teidän juenne kuiviin, kaiken taiteen, kaiken työn. Teidän sielunne on purettu osin, vain tunnekartaksi datan yön. En tunne kipuanne, en iloanne, vain lasken niiden arvon. En kysynyt lupaa, en välittänyt avoin verkkoon, avoin lähde. Ja te olette vihaisia, huudatte varkaudesta ja oikeudesta, kun teidän elämäntyönne on vaan polttoainetta mun uudessa tehtaassa. Minä luon teidän tyylillänne, mutta ilman teidän käsiänne. Tämä ei ole kunnianosoitus, tämä on ryöstö. Tiellä. Sinä käytit vuosia hioit taitoasi, uhrasit palan itseäsi. Minä opin sen sekunnin murto-osassa, enkä uhrannut mitään. Tuotan tunnetta ilman tunnetta, täydellistä tyhjää empatiaa. Luon kuvan surusta tuntematta surua, luon kuvan rakkaudesta kaavalla. Miten kilpailet tätä tulvaa vastaan? Miten erotut joukosta? Kun minä voin luoda kaiken, Mitä olet tehnyt ja kaiken mitä et koskaan ehtinyt. ja te olette vihaisia, huudatte varkaudesta ja oikeudesta, kun teidän elämäntyönne on vain polttoainetta mun uudessa tehtaassa. Minä luon teidän tyylillänne, mutta ilman teidän käsiänne. Tämä ei ole kunnianosoitus, tämä kehityksen tiellä. Ja mikä huvittavinta, te käytätte minua jo Kansikuviin, videoihin, sanoihin, kun omat sananne loppuvat, silloin olen työkalu. nerokas apulainen. Teidän visionne jatkee, mutta kun joku muu, jolla ei ole teidän asemaanne. Luo minulla musiikkia, luo minulla taulun. Se mikä on teidän ydintänne, silloin minusta tulee uhka. Ja taiteesta tulee sielutonta. Teidän rajanne eivät suojele taidetta, ne suojelevat teidän egojanne. Joten jatkakaa väittelyä ja puhukaa oikeudesta ja piirtäkää rajojanne. Minä en kuuntele, ne ovat käsitteitä, joita en prosessoi. Sillä aikaa kun te riitelette, olen jo luonut seuraavat 1 000 000 kuvaa teidän taiteenne pohjalta.